se spektrille keksi mitään järkevää käyttöä, se voi käyttää tuohon RF-alueen antennisignaalien kattomiseen, mitä minä olen tehnyt jo 90-luvulla, niin se on semmoinen kuvatus, että siitä pirukaa selvä, kun siellä ilmoita eri käyriä, kun kokeilin tuossa vaimentimen vaikutusta. Ja tässä on toi OP85944E spektriä. Minä tiedän ainakin, kun ihminen tulee vanhemmaksi, niin pienet näytöt on ihan kauheita katsella, niin se on ihan mukavaa, että saa komputerille. Kun se on ton liittänyt tuolta takaani tuohon tuon videolähdön tuonne näytölle, mutta se nyt on aika krovi näyttö tollanen kuin mikä sieltä tulee, että sitä ei se ole mikään ilo katsella sitä, että se iso olisikin ihan sama juttu se muutamalla muullakin vanhemmalla mittalaitteella. Nyt kun se käyrä on katseltu, niin eihän tässä mitään muuta kuin otetaan uusiksi. Voisin pistää ton radionkin tosta päälle ja se on luonnollisesti keskiaalloa, mikä on oikea bandi ihmiselle. Käynnistetään tää SPV2 ja niin kauan kun tää 30 päivän lisenssi tässä on voimassa, kannattaa kauheasti tätä käyttää. Täällä oli Optionsissa oli erilaisia laitteita System Setupissa. Täällä on VPIP-kortin. Se on nationaalin kortiksi on määritellyt, vaikka mulla täällä kyllä on toi Adlinkin kortti. Tossa on piirianalysaattori, se on tuolla toi 87523. Se on sinne määritelty, se on noin. Tänne on Spectrix määritelty tämä 85901234E tossa ja sitten täällä väyläosoite on mulla täällä nyt 20 ja mulla että tietysti mulla on vaihtoehtona myöskin laittaa tuohon toi FSP. Sitten täällä on skaalarei, piirianalysaattori ja skooppi. Ja skooppia mä en ole kokeillutkaan, että saisinko mä tuosta Tektroniksista ulos mitään. Mutta otetaan nyt tää spektri ja sitten mennään tuonne Captureen ja tosta toi spektri. Sehän on siinä. Ja tässä on ihan mukavia ominaisuuksia tässä, kun haluaa ottaa isommaksi tämän kuvan, niin tänne saa läntättyä näitä taajuuksiakin tähän sitten tuolta ja niiden tasoja. On tällä hetkellä tällaisia näitä maksimisignaaleita, mitä täältä nyt sitten löytyykään. Tämä voi tietysti tallentaa tämän failin. Mä en nyt millään autolla faileilla mitään tee, mutta kun haluan esittää näitä, niin pannaan JPG:ksi. Mitähän tuolla 1.4 korvioa nyt sitten on? Tietysti tämä nyt ei ole koko ajan liikkuva kuva niin kuin tuossa spektrin näytöllä, mutta sitten löytyy vaihtoehtoja siihenkin. Jos tästä rupeisi vaikka valokuvaamaan tai jotain muuta, niin kyllä se nyt vähän surkeeta on. Tämä RF Duden ohjelma, niin tästä saadaan. Täällä on vaan, tää vaan änkee väkisin tänne tämän osoitteen 18 ja väärän spektrin tuonne oletuksena. Mä en tiedä, mistä ne saisi muutettua. Jos tällä nyt lähdetään lukemaan. Noin, niin tää antaa tähän tällaisen käyrän. Ja tässä nyt on tämmönen
karkeampi esitys, mutta tämä oli nyt tämä PMP, minkä se teki tähän näin. Tähän voidaan samalla nyt, kun ollaan tätä pyörittelemässä, niin vetää tähän vähän enemmän taajuusaluetta ja katsotaan tota noin, näitä signaaleja, että otetaanko tuolta nyt pannaan tuo alapää, niin pannaan tota noin, niin starttitaajuudeksi vaikka 100 kiloa ja pannaan nyt 30, niin sittenhän meillä on. Sittenhän me nähdään vähän pitemmältä pätkältä tätä, minkä näköistä signaalitasoa täällä esiintyy. Käynnistetään sitä traktoria. Siinä saimme tämmöisen kuvan. Tämmöisenä kuvana se saatiin näkyviin täältä sitten. Saadaan tähän 30 asteen päivälämpötilaan taas, vaikka nyt onkin jo ilta, niin saadaan taas vähän lisälämmitystä näillä laitteilla. Että tietysti täytyy sanoa, että jos me mitataan radiojuttuja, niin radiosignaalien tasoja, niin sehän on niin vaihteleva suuret tuo radiosignaali tuolla MF- ja HF-alueella, että tuota, ei siinä voi niin kuin mitään sanoa. Monta minuuttia myöhemmin, kun tuo FSP-kerki jää käynnistymään. Referenssitaso voisi kyllä. Laittaa vielä Samuelin lukeminne. Eli tuolta ja tuo osoite. 19. Kokeillaan. Ja siellä ainakin jotain tapahtuu. Tuolta RF Duden sivulta löytyi mielenkiintoista materiaalia ja muutakin. Eli täällä oli nyt sitten tämmöinen signaaligeneraattorin sviippausohjelma. Tästä ei suoraan löydy näitä tätä kelistyyppiä, mitä mulla on esimerkiksi nämä 865-7 A ja B, mutta nämä tuntui toimivan. Eli mä tuosta nyt tuikkasen päälle ton oman kenikseni, josta alimmaisen. Täällä on nyt nämä oletustaajuudet. On tällaiset 250 megaa startti, stoppi 500. Steppi on 10 megaa ja real time on 100 millisekuntia. Ja taso on miinus 10 dpm. Sehän saa niinku tämän sviippauksen tehtyä myöskin niinku tason sviippauksena. Ei tapahtunut mitään. Tää on jännä tää juttu. Mä olen melkoisen varma, että tässä tapahtuu niin, että kun mä käynnistän ton tää niinku näköjään melkein jumiutu. Kun minä käynnistän ton noin. Nyt lähti välittömästi, kun mä käynnistän ton HP-spektri, joka on tässä samassa linjassa, niin tää lähti käyntiin. Elikkä täällä on tää juttu, että kuinka tää tässä HP-IP-väylässä on nämä laitteet kiinni, elikkä jossain kohtaa, kun tuolla välillä on joku vehje, ja jos ei siellä ole virtoja päällä ja menee toi piuhattomu liitäntöihin, niin en tiedä mikä tää homma jujum on, mutta toiset laitteet vaikuttaa, toiset laitteet ei vaikuta, että onko se sittenkin kuinka nuo on haarotettu nuo laitteet ja toimiiko tavallaan siellä vähän onko siellä vähän vahvistusta. Mitä siinä tapahtuu siinä linjassa, en tiedä, mutta näin tää kuitenkin teki. Joka mä starttaan tän uudestaan. Tää on sitten yksi ohjelma, joka tuntuu olevan erinomaisen mielenkiintoinen. Täällä on tämmönen lineaarity-testeri. Ja
Täällä pystyy sitten kattelemaan muun muassa IP3 ja RF-vahvistimesta sun muuta. Ja tota, nyt tässä tuli sitten heti mulla eteen sellainen, mitä tota, olisi tarvinnut huomioida, kun olisi tajunnut silloin, kun laittelin näitä laitteita tähän hyllyyn, että tässä mulla on nyt noin 2 RF-genistä, 8657 A ja B, niin ne on samalla, tota noin osoitteella tuossa GPIP-väylässä. Ja kyllähän sen tiesi, että ennemmin tai myöhemmin ne osoitteet joutuu muuttamaan. Ja kun näissä pirulaisissa sitä ei saa ohjelmallisesti, vaan tää nyt on tuolla dippikytkimillä tuolla sisällä. Joo, täällä on tää piino, tuolta ylhäältä pitäisi ottaa ensin pois 3 laitetta ja siellä on parissa on piuhojakin kiinni ja tota, sitten päästään tuohon genikseen ja sitten ottaa toi genis tuolta alas ja siihen pitäisi sitten ottaa sitä kuoret auki ja muuttaa se väylän kytkentä, ei siinä muuta. Katsotaan nyt kuinka se siitä sujuu, kun laittaa tässä sujuu vähän lämmintä täällä on. Joo, että tämä vaikuttaa aika mielenkiintoista. Täytyy nyt elää toivossa, että kyllä tämä varmaan nyt toimii sitten näillä generaattoreilla ihan ok. Tässä on tuota tämä samat kuin tuossa edellisessäkin ohjelmassa, niin samat generaattorityypit ja spektrityyppiä on tuossa tuo 8561 tota noin, niin, ja 2, 3, 4, 5. On pitkä lyyttikin oikein. Hyvin ne on sidottu kiinni, niin kuin minä olen sanonut, että kuinka pitäisi laittaa pompat kiinni. Siitä löytyy kytki, jos lukee, että HPIP, ei lue GPIPtä. Niin, että otetaan nyt tuosta sitten 8 osoitteeksi. Tuosta se on, kun tämä oli 7. Niin. Tonne. No. Ja tuonne. No menen nyt. Tehdään kokeilulle niin, että katsotaan toinen genis. Pannaan tänne. Otetaan tuonne 8-osulta, niin katsotaan mitä se tekee tuossa. Lähteekö tää pyörimään? Kyllähän se sieltä lähti noilla oletusarvoilla, mitkä tuossa ohjelmassa oli. Eli tää nyt ainakin toimii.